niin tällä hetkellä mulla on vähän semmoinen vaikeampi jakso menossa ja uskoisin näin, että kukaanhan ei näkisi sitä niin kuin ulkopuolelle, niin kuin, että sitä ei näkisi ulospäin, ellei mä sitä kertoisi. Mutta tosiaan tällä hetkellä on vähän tosiaan raskaampaa ja mä käyn säännöllisesti psykiatrilla, oon käynyt terapiassa jo vuosia ja oon siitä just puhunutkin somessa ja halunnut kertoa siitä ihan avoimesti. Ja tällä hetkellä mä oon masentunut. Että se on mun tilanne, mutta jotenkin se ehkä itsellekin tuntuu niin absurdilta sillä niin kuin todeta, että hei mä oon masentunut, kun sitten miltä mä näytän niin kuin ulospäin, niin mä hymyilen ja kuitenkin teen töitä, elän tavallaan, niin kuin, sanotaan näitä ihan normaalisti, mutta eipä se sitä katokkaan. Eipä. Että Harvoin sitä näkee siis, päälle päin. Niinpä, kyllä. just näin. Mut toi on tosi hienoa, että sä sanot ton ääneen ja niin kun rikot niitä stereotypioita. Että vaikka me tiedetään, että harvoin se näkyy päälle päin, mutta moni ei silti jotenkin usko. Tai ei välttämättä edes tiedä. Kyllä, ja vaikka siis itsekin mä niinku koen sitä, niinku elän sitä parhaillaan, niin silti se on mulle itsellekin jotenkin tosi hankala hyväksyä,